Minkälaisen elämän te olette eläneet? Minä? Minä olen elänyt niin paljon, että en ole kunnolla ehtinyt edes hampaita pestä. Jos te kertoisitte minulle elämänne, minä antaisin teille 5 000 euroa. Minäpä suostun. Mutta minä haluan 7 000 euroa. Ja minä olen siis Salmen Malmikunnassa. Ja minulla on 4 lasta. Yksi niistä kyllä kuoli 4-vuotiaana, mutta osa minun lapsi edelleen. Helena on lapsista korkeimmalla. Oikein markkinajohtaja siitä on tullut. Minulla oli viime viikolla 25 palaveria. 5 päivässä. Se tekee 6 litraa kahvia ja 18 sämpylää. Tekkakin on ollut jo monessa paikassa töissä ja pärjännyt niissä kaikissa. Minäkin olen tässä ikään kuin merkkinä ihmisen ja lihan ikiaikaisesta liitosta, joka alkoi jo kivikaudella. Tällä hetkellä Maija myy puhelimella lehtiä. Jos asiakas on äreä, käännä hänen huomionsa bonuksiin. No Maija Malmikunnasta täällä lehtiharavasta, hei, saatanko pahaan aikaan? Ei täs mitään, autaan kissaa. Tämä polkimen pohjaan, se ulisee ja kun mä nostan jalan kaasulta, se hyrisee. Tämä on eläin, jonka mä olen kesyttänyt. Saat potkut. Kuinka voin korvata tämän teille? Meiltä on otettu paljon. Lupaa kysymättä. Ja ajoitte päin punaista. Päin keltaista. Ihminen valmistuu hitaasti.